Moro! Nyt on huhtikuun 3. ja tänään on pitkä perjantai. Ja se on siis sitä, että tänään on vapaapäivä, kun on pyhäpäivä. Ja lisäksi kun maanantaikin on pyhäpäivä, niin se tarkoittaa sitä, että nyt on tämmönen pitempi, 4 viikon pituinen viikonloppu. Ja sitten sen jälkeen tiistaina onkin semmonen päivä, että mulla alkaa työharjoittelu. Eli et mulla alkaa semmonen kouluun kuuluva työharjoittelu, eli mennään niinku työpaikalle työhön niinku oppimaan tai harjoittelemaan. Mä en osaa kuvailla kauhean hyvin, mutta jotain tämmöstä se on, että se on vähän niinku sama asia kuin TET, eli työelämään tutustuminen. Ja mä menen siis työhön niin kuin tonne harjoittelemaan Mäntsälän Jyskiin. Että se on. Ja mä oon siellä semmoiseen niinku varastohommiin. Eli mä niinku saan laitella jotain asioita, jotain esineitä juttuja ja sitten välillä käy myös siellä myymälän lajittelemassa. Mutta siellä varastolla kuitenkin ja se on semmoista lajittelutyötä aluksi. Ja sitten myöhemmin mä voin päästä ehkä myöskin jotain koneita käyttää siellä vastaanottamaan tavaraa. Ja mä en ole vielä kirjoittanut sopimuspapereita, mutta mä saan ne sitten tiistaina, kun mä aloitan siellä tiistai-aamuna. Ja se alkaa niin kuin 7.4. ja se loppuu toukokuun 2. Eli se on semmoinen vajaa 2 kuukautta, 7 viikkoa, mutta sitten toukokuun lopussa meillä on vielä viikko koulua sitten. Ja lisäksi mä kysyn, että voisinko mä saada kesätöitä sieltä kanssa. Se selviää sitten ensi viikolla. Mutta hyvä, että pääsin sinne. Jäi viime tippaan, mutta silti nyt pääsin sinne, niin on tosi hyvä juttu ja hienoja. Voi olla ihan jännä paikka toikin, jännä duuni. Ja toi logistiikka ja varastohommat, ne olisi mulle varmaan ihan hyvät, kun mä hain myös tonne logistiikkapuolelle. Pääsis ehkä johonkin varastotyöntekijäksi vois mennä, tai sitten varastotyöntekijäksi jonnekin, tai esimerkiksi rekkamieheksi. Vois rekalla kuskata jotain lasteja, tavaroita, kun sehän kuuluu siihen logistiikkapuolelle hommaan kanssa. Että tuo vaikuttaa kyllä oikein, varmaan toi on ihan jännää, mielenkiintoinen jännä paikka, että en nyt osaa, ei voi vielä tietää mitä kaikkea, mutta se alkua ainakin helppoa pitäisi olla. Mä saan niinku opastusta siellä kuitenkin, ja että ne oppii sitten, ja että siellä ei pitäisi tulla ongelmia niiden kanssa, kun on oppineet mihin mikäkin kuuluu, niin sit sen pitäisi mennä jo, pitäisi sujua jo ihan hyviä. Se pitäisi olla ihan helppoa sitten. Ja lisäksi ne kokeet, mitä oli tällä viikolla siellä meidän koulussa, niin ne meni ihan hyvin, että mulle tuli ainakin hyvä. Niinku hyvä. Se on niinku 2H tuli, eli niinku hyvä. Ja jostain tuli kiitettävä. Myös jostain niistä, mutta kaikki ei ole vielä selvinnyt, mutta saadaan sitten ne myöhemmin. Mutta toi on ihan mielenkiintoinen työ, tuo varmaan on, niin nyt sitten jäädään odottelemaan sitä, niin eli tällaista on mulla, eli hyvä, että pääsin sinne, niin nyt sitten jäädään odottelemaan sitä ja odotellaan sitä ja saa nähdä niin mitä käy. Mutta kyllä mä uskon, että se hyvin tulee menemään. Joten mulla ei tän kummempia, joten nähdään taas sitten myöhemmin.